Täällä Lukessa etsimme mikrobihapatteita, joita voimme käyttää vilja- ja palkokasvipohjaisten fermentoitujen tuotteiden valmistamiseen. Näiden mikrobien avulla voidaan vähentää haittayhdisteitä, antinutrientteja ja samalla myös lisätä hyötyyhdisteitä, kuten vitamiineja. Näin ollen nämä mikrobit siis parantavat palkokasvien sulavuutta ja voivat myös vähentää niiden aiheuttamia vatsan väänteitä. Näin ollen saadaan kaikki kasvipohjaisten raaka-aineiden hyötyaineet käyttöön. Käytännössä olemme aloittaneet palko- ja viljakasvien prosessointikehityksen laboratorion mittakaavassa. Näiden pienten erien avulla voimme tutkia mikrobien ominaisuuksia ja sitä, miten ne vaikuttavat fermentoinnin aikana ja niiden vaikutuksia lopputuotteen ominaisuuksiin. Palkokasveja ravinnoksi tai ruuaksi käytettäessä yleensä ensimmäisiä vaiheita ovat papujen huuhtelu, liotus ja kuumennuskäsittely. Nämä ovat hyvin tyypillisiä käsittelymenetelmiä myös kotitalouksissa, kun palkokasveja käytetään ruoan valmistuksessa. Näiden esikäsittelymenetelmien tarkoituksena on myös vähentää antinutrienttien määrää raaka-aineessa. Kuumennettu papumassa jäähdytetään sopivaan lämpötilaan, jonka jälkeen voimme aloittaa fermentoinnin. Aluksi lisätään mikrobit, massa sekoitetaan ja siirretään fermentoitumaan sopivaan lämpötilaan tietyn ajanjakson ajaksi. Fermentointijakson päätyttyä varmistamme, että prosessi on edennyt toivotulla tavalla. Määritämme, että tuotteen happamuus on oikealla tasolla. Lisäksi voimme myös määrittää maitohappobakteerien määrän valmiissa tuotteessa ja tähän voimme hyödyntää mikrobiologisia menetelmiä. Varmistamme myös tuotteen hygieenisen laadun. Prosessin optimointia varten määritämme myös erilaisilla mikrobeilla tehtyjen fermentoitujen tuotteiden ominaisuuksia ja selvitämme mikrobien vaikutuksia antinutrienttien määrään valmiissa tuotteessa. Sitä varten meillä on laboratoriossamme useita erilaisia määritysmenetelmiä. Lisäksi määritämme myös tuotteen vitamiinipitoisuuksia. Kun valittujen kantojen ominaisuudet on selvitetty laboratoriossa, voidaan siirtyä lähemmäksi todellista elintarvikevalmistusta eli koefermentointiin. Tämän teknologian avulla voidaan kontrolloidusti ja vakioidusti valita ne olosuhteet, joita tarvitaan lopullisen tavoitteen saavuttamisessa, eli turvallisten, terveellisten, maukkaiden ja säilyvien kasviperäisten elintarvikkeiden valmistuksessa. Tällaisia tuotteita voivat olla aterialisukkeet tai välipalapatukat esimerkiksi.